Hei chatti, jos mulla olisi koira tai kissa, niin se menisi tonne mikroon. Jos mulla olisi kissa ja koira, niin ne menisi tonne mikroon. Vittu, mikä? Kukas teille tuli? Kuka sinä oot? Täällä on haastemies. Haastemies? Ei, Pelto Klemeillä Mika. Mikä? Yritin tavoitella. Sä oot Mika. Ei minä mikään Mika. Kukas sä oot? No vittu pottukor, käsi jo. Mikä vitun Löytyykö se Mika täältä? Ei täällä mitään Mika. Mihin näytäpä sitä kappaa? En mä voi tätä näyttää. Mikä Mika? Ei minä mikään Mika. Onko sulla henkkareita? No vittu ei oo. Mikä vittu Mika? Kuka on käskenyt sut tänne tulla? Ei kukaan. No jokuhan se. Näytäpä se paperi. Mitä En mä sulle näytä. Mulla on live-lähetys. Katoppa. No, joo, ei se mitään. Mulla on tässä live-lähetys. Mikä vitu? Mut jos Mika ei oo täällä, niin... Mikä vitu Mika? Ei mitään, kun päivän jätkö. Mikä vitu Mika, saatana? Noniin, hyppää. Hyppää! Mene! Ei, nyt tulee varmaan valituksia. Kyllä. Excuse me? The pool is closed, okay? You can swim. The pool is closed. Yeah. Oh, what the? And you can drink over there. You cannot drink either. We didn't see any signs when we came here. Yeah, it's sorry, but it's closed. Please. Okay. Is there any time when it's closed? Yeah, at 6:30 it's closed. 6:30. Mä arvasin, että ne kuuli sen pommin. Vittu se pommi vittu läsätti ja hiukan. Nyt taas madrallalla. Mikä tulee ekana mieleelle? Mikä niinku... Varmaan joku porkkana. Sä ainakin saat mun porkkana jöpöttää. Ding ding dong. La la la. Ding ding dong. Oli tullut vittu häätää meidät vittuun sieltä. Siis legi. Oikein se respa-tyyppi oli ihan vitut sille. Se oli did you go swimming? Mä olin what? Did you go? What? Yeah. Mitä eroa on meitin muijalla ja lokilla? Toinen rääkyy ja räkättää, sekaantuu kaikkeen, vie tavaroita ja nokkii. Ja toinen on lintu. Root of everything is always my fault. Jep, on. Katsoppa mullekin. Vilauta. Mitä sä haluat vilauta? Mulle tullut kyyti nyt, niin mulla lähti taju. Ja ambulanssi kävi niin. Verenpanneet on pilvissä. Ja kaikki on pilvissä. Minä lähden Islannissa käymään sairaalassa. Ja striimi jäpi tähän. On fakta. Mut tarvii sun noin paljon vittu ylpistyä. Ei minun tarvii ylpistyä. Kato vuoden päästä kuka siellä saa. No se on vuoden päästä, mutta minä olen nyt iso. Se ei sillä mitään merkitystä. Joo, kato kuinka paljon sulla on potteja. Kukaan ei ota sitä pois. Kukaan ei ota sitä pois. Tervetuloa. Kukaan ei ota pois. Tervetuloa tämän paskan jälkeen Kuopioon kysymään vittu. Ihan sama, kukaan ei ota pois minulta. Haluan sanoa, että vittu tervetuloa. Ihan sama. Kukaan ei ota pois minulta tällä hetkellä sitä, mitä se on. Ei. Kukaan ei ota pois. TikTokin alaikäisiä huoria. Kukaan ei ota sitä pois.
Tilastot on tilastoja. Hei, tilastot. Tilastot on tilastoja. Niin on minä. Mä en ole sulta mitään. Ei kukaan. Niin tunnut ole. Kyllä mä voin niinku haljaa tälleen. Siltä se näyttää, tässä on iloinen. Vittu opettele striimaa. Sitten on tämä yksi kulipää paska naama tässä. Mitä striimi vittu? Lähtee katsomaan pihalle. Mitä sä tiedät? Hei. No pistä. Hei. Noniin. Monikka. Hei. Oh, vittu tosi. Mä oon täällä näyttämässä esimerkkiä, että mä en oo pelkkä en ole alkoholisti. Joo, jatka vaan, lähti vitun vahvasti liikenteeseen. Yleensä se menee siis niin, että mä oon Sami, mä oon alkoholisti. No moro vaan, mutta Voitteko pussata? Voidaan. Well, if you don't like it, keep it to yourself. Oho! I think you know, V. Thank you. I hope you guys like it. Se kävelee vähän vinoa. Joo, mä rupean olemaan pikkasen jo vittu huppelissa tää. No, sä varmaan otat iltaa vasten kiinni. Miksi sä haluat juottaa mut humalaan? En mä halua juottaa sua humalaan. Mä oon alaikäinen tajuukseen. Sä sanoit ite. Orno donasi 3 euroa. Jos työtyttö aamulla vielä väittää, ettei ollut suostumuksellista seksiä, niin voi miettiä kahdesti, lähteekö Orno-nimisen miehen ja tatuoidin huumeiden väärinkäyttäjän kanssa Rooman yöhön. Kyllä tyhmempikin tajuaisi, että kuvataan muutakin kuin livestreamiä. Annelin isä donasi 3 euroa. Hei, isä tässä. Olemme sinua etsinyt kaikkialta äitisi ja poliisien kanssa. Tulisit nyt hotellille. Muistatko sen kerran, kun olimme mökillä serkkujesi kanssa? Olit saunassa ja minä tulin sisään ja käskin serkkujen painua vittuun ja paskoin selällesi.